No niin. Nyt on Naked Face Brewing Mexican Dark Lager. Ja tämä on pienpanimo, joka on perustettu vuonna 2018. Perusti Ryan Hoffman 12 vuotta tehnyt kepua. Ja intohimona on amerikkalaistyyliset eivit. Ja intiaani taustaa tällä miehellä, mistä se johtuu sitten. Tämä on nyt sitten Johannesburgissa tehty kuitenkin. Ja tässä oli 4,40 sekä 5,5. Nyt se värihän on sitten tommonen tumma, niin kuin tuossa mainittiin, oluen tyyppi oli tommonen tummempi laakeri. Aromista taas. Tuo heikosti tommonen vähän tummahtava, mutta ei oikein vahvaa tuoksua. Huomaamaton. Ja maku on tommonen raikas, mutta tumma. En tiedä, mitä tämä meksikolaistyyppinen tässä tarkoittaa, mutta ihan hyvää juomaa. Ehkä vähän turhan tumma omaan makuun. 3/5.